Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Tiivistunnelmainen liigakauden avaus Kuopiossa on takana. Ottelu päättyi tänään Kärppien jatkoaika voittoon. Numerot olivat 1-2. Kärppien vastuu valmentaja Lauri Marjamäki, kommentit illan ottelusta. No joo, joukkue oli kyllä hyvin valmistautunut, että tultiin tosi vahvasti tuohon, saatiin ylivoima, mutta sitten pistettiin itsemme 4 minuutiksi alivoimalle, mutta taas toisaalta se alivoima, ettei jäänyt yhtään paikkaa ja meillä läpiajo siinä, että sitten olikin ylivoimaa aika paljon meillä ja saatiin 1-0 johtomaali. Tiedettiin, että Kalpa on tosi vahva pelaan tuota kakkoserän peliä ja ei kyllä ihan päästy sillain pelattua tuota kakkoserää, mitä oltaisiin haluttu, mutta sitten ihan mallikas mun mielestä kolmas erä. Sieltä se vaan se tasoitusmaali kuitenkin tuli, mutta se, että se kuuluu jääkiekkoon ja tärkeä hieno voitto. Täältä ei harvemmin haetaan voittoja, ainakaan viime kaudella ei tarvittu hakea kertaakaan ja muuta. Ja Kilpeläinen oli erinomainen ekassa erässä, että siinä oli 6-0 laatupaikat ja oltiin vähän tehottomia. Kolme läpiajoa oli Junttilalla, kaikki läpiajot eikä tehty maaleja. Mutta sitten on kiva nähdä eka liigapeliä ja pelataan voitosta, niin siellä on välittämistä paljon ja ollaan tyytyväisiä tähän 2 pisteeseen. Kalpan päävalmentaja Pekka Virta. No joo, paljon tapahtumia. Tietenkin täytyy muistaa tuo meidän lähtötilanne ja tuo meidän ulkomaan matka. 0 maalia ja aika surulliset tulokset kaiken kaikkiaan. Sitten on ollut aika paljon kaiken näköistä vattatautia ja muuta. Että saatiin se 4 minuuttia, 3 minuuttia siitä niin kuin ylivoimaa jäi siihen eka erään. Ja fakta nyt on, että Davis ei harjoitellut tällä viikolla ollenkaan. Ja näki tuon Lauritsenin vasta tuossa niin kuin edellispäivää. Että ottaa tietty aika sen, kun me nyt saadaan ylivoimat tuon tyyppiset asiat kondikseen, että se on aika inhimillistä se, että ensimmäisenä jäähyt ja miten se ihan väkisin väännettiin se ensimmäinen maali tuohon, että se on, siitä mä oon niin monesti eri mieltä suhteessa ja toiseen erään sitten, että sen jälkeen vaihdettiin säännöt ihan totaalisesti, kun me ruvettiin painamaan ja sanottiinkin niin kuin asia mun mielestä pitäisi ollakin, että oma maali pitää saada puolustaa, mutta se, että me saatiin sitten 4 jäähyä perätystä, niin oli mun mielestä ihan käsittämätön. No sitten oli tasasta pelaamista ja kyllä mä oon tosi tyytyväinen tuohon henkiseen tulemiseen tuohon toiseen kolmanteen erään, että esimerkiksi kertoi niin kuin meidän tämän uuden systeemin kanssa tai uuden joukkueen kanssa ja tietenkin vieläkin paljon vaihtuvuutta niin ollut ja tulee pelaaja ihan viime tingassa, niin rupesi olemaan semmoista joukkueen meininki, että sitä taustaa vasten niin on erittäin tyytyväinen ja huojentunut sen asian suhteen, että tästä tulee vielä ihan hyvä. Vastus on kovin mahdollinen ja taitava ja rutinoitunut, että kyllä se on totta, tarjotaan hyvä maalivahtipeli ja kova puolustustaistelu, joskin joku maali oltaisiin pystytty ehkä itsekin tekemään vähän rennommassa olotilassa hengiteltäisiin tällä hetkellä. Mä uskon, että toi vähän laukasi tuota joukkueen tekemistä. Oli hieno nähdä, että hallissa oli vähän enemmän väkeä kuin viime vuonna ja hyvä tunnelma ja kaikki vähän odottavaisia. Varmaan, että millainen porukka tuo kopistuuli ja kyllä nyt näytettiin, että ihan hyvä joukkue sieltä tulee. Huomioon on äärettömän kova taistelu ja isot juhlat tuolla, niin nyt jo täytyy pyytää latelta anteeksi, tullaan pilaamaan ne bileet. Onko medialla kysymyksiä valmennukselle? No siis se sääntö nyt on ja sen kanssa ollaan ja onhan siellä tilaa. Ja me ollaan nyt toinen kerta, pelattiin Vaasassa harjoituspelissä ja Junttila pääsi läpi ja teki rankkarista ratkaisuja. Siinä kannattaa voittaa ensimmäinen aloitus, niin voi olla, ettei toisen tarvitse koskea sitten kiekkoon 5 minuuttia. Että on se varmasti niin kuin ratkaisu tulee, se on niin kuin se varmaan se iso juttu, että eikä mitään, meillä on Donskoi pois, niin ei me varmaan rankkareissa pärjätäkään tänä vuonna. Onko medialla muita kysymyksiä? Ai anteeksi, oli sullekin. Joo, mielenkiintoinen ja toi oli totta, että se tulee päättymään maaliin kyllä. Et se on tietty pelaajien niin kuin opittava ja älyttävä, niin kuin tossakin kuitenkin pyrittiin pysyä siinä kiekossa, että kyllä tulee myös se säännöt tulee olemaan siinä kohtaa aika viidakon säännöt, että siinä täytyy olla tosi huolellaan mitä yrittää, että se on selvä asia, että se on tuomarin liian kova paikka lähteä, että siinä täytyy kyllä rike olla tosi selkeä, että siinä mielessä se on varmaan se oppi, mitä tuossa saatiin, kun menetettiin tuo kiekko. Oliko muuta? Onko otteluvalvojan suuntaan mitään? Jos ei, niin hyvää taistelua huomiselle. Valmennus.